sitten näistä henkilöistä, niin onko näillä eläviä esikuvia kellään? Siis tietysti tällaista väkeä, ja niin kuin sanoit, että ne on tullut fantasiasta ja mielikuvista ja omista, ettei tiedäkään, että mistä ne ilmestyy. Niin onko kellään niistä sillä lailla ihan selkeä elävää esikuvaa? Ei ole mitenkään yksi yhteen. Et on tietysti, kaikissa on paljon semmoista, millä on joku vastine todellisuudessa. Ja varmaan eniten noissa henkilöissä on omaa itseä, että joku puoli omasta itsestä. Ja sitten siellä on semmoisia jotain, että esimerkiksi se pieni Pelagia, niin siinä on paljon semmoista, mitä mä muistan omasta lapsuudesta. Ja sitten Astrassa on aika paljon mun isosiskoa, mutta sen mä aina tietysti painotan, että nämä seksihurjastelut, niin hän ei ole tiettävästi, niin semmoisia ei ainakaan mulle kertonut. Mutta se, mikä se isosiskomainen niin kuin topakkuus ja se lojaalius pienempiä kohtaan ja semmoinen niin semmoinen tietty semmoinen vahvuus ja itsevarmuus, niin se on sellainen, mistä mä oon aina pitänyt omassa isosiskossani, ja mä luulen, että sitä mä kirjoitin vähän siihen Astraan. Ja sitten oli se sukelluksen opettaja Tom, joka oli tämän kirjan nilkki, niin siinä on sillä on ihan elävä esikuva, jonka mä sitten niin kuin vein ihan sillain, että mä keksin, että se oli semmoinen kusipää, että oikeasti se oli ihan mukava sukelluksen opettaja, mutta mä olin vaan parikymppisenä ja mä olin itse Israelissa sukelluskurssilla, ja siellä oli semmoinen hirveä suloinen sukelluksen opettaja, johon sitten kaikki tietysti ihastui. Ja se vaan oli mulla sitten jotenkin mielessä, ja siitä mä lähdin kehittelemään. Tämä voi kertoa, koska se ei ollut suomalainen, se ei koskaan saa tietää, että siitä on tehty johonkin kirjaa roisto. Mutta sehän oli siinä aluksi ihan, joo. Niin se oli varmaan sitä alkua. Joo, se alku oli se. Joo. Joo, mutta muissa hahmoissa ei kyllä ole, tai siis että on, mutta ei ole, niin kuin, että ne on pikemminkin semmoisia palasia. Siinä sukeltamisessahan olikin, sitä mun piti jo kysyä, että sulla oli niin kuin omakohtaisia kokemuksia, tai siis tiesit mistä kirjoitit, kun siinä ne happisäiliö irtos. Joo, no ei mulla semmoista ole. Mutta että tiesit mitä tapahtuu ja miten joo. Se... Joo. Se oli aika ahdistavaa. Sitten. Niin mun elämässäni täällä on yhden sukelluksen opettaja ja hänen itse asiassa kun luin tuon kirjan ja se oli just saman näköinen niin kuin ulkonäöllisesti. Se oli kyllä suomalainen. No hyvä se jo sit toi. Joo. Ehkä se on joku semmoinen yleinen muoti heillä niin, sitten. Oma pukeutumiskoodi. Eli mikä sun mielestä tuossa kirjassa on parasta? Mistä siellä itse niinku? No, en mä oikein, ehkä, voi olla, että mun mielestä se jotenkin on ehkä onnistuneimmillaan niissä kohdissa, missä on niiden Astran ja Silmun välistä semmoista sanailua ja semmoista niiden välistä jotain semmoista, koska siinä mun mielestä on joku semmoinen aito ja semmoinen niin kuin, musta, mä en tiedä välittyykö se, mutta mä itse tunsin sen kirjoittaessani tosi voimakkaasti, että siinä on semmoinen sisko ja veli, jotka todella niin kuin rakastaa toisiaan, mutta koska ne on sisko ja veli, niin ei ne sitä silleen niin kuin ylevästi ja hienosti ajattele, vaan nehän vaan sit naljailee toisilleen. Ja musta se on sen takia, kun jotkut sanoo, että tämä kirja on jotenkin kauhean kyyninen tai jotain semmoista, niin mä en sitä itse koskaan ajatellut sillä lailla, koska mun mielestä siinä on nyt selvästi nämäkin ihmiset, joilla on kauheita ongelmia, niin niillä on sitten kuitenkin elämässään semmoinen ihminen, joka pitää aina huolta. Joo, ja kyllä se, minä huomasin sen siitä ainakin. Sellainen kysymys, minkä takia ryhdyit moiseen urakkaiden kirjan kirjoittamiseen? No, mä luulen, että mä halusin vaan niin kokeilla, että onnistuuko. Et mä olin kirjoittanut muutaman vuoden kaikkia semmoisia lyhyempiä juttuja, novelleja ja satuja.
Ja sitten jotenkin tuntui, että oli jotenkin aika kokeilla. Ja mä tosiaankin, niin silloin kun mä siihen ryhdyin, niin se oli tosiaan, mulla oli vain se siinä tavoitteena, että mä saan sen loppuun. Et en mä ollut mitenkään ajatellut, että mä sitä välttämättä lähetä mihinkään kustantamoon tai mitään, että se oli sitten jälkeenpäin. Mut se oli vaan vähän ehkä sama kuin joku alkaisi treenaa jotain maratonia, että päättää itsensä kanssa, että nyt tehdään tämä suurprojekti. Kirjoitustekniikasta kiinnostaisi tietää, että yritätkö saada mahdollisimman valmista jälkeen kerralla vai teet kauhean kasan roskaa, jota sitten jalostat kauniimmaksi vai jotain näiden välillä? Kyllä se varmaan ensiksi tulee ihan semmoista kauheata roskaa, mutta mä editoin sitä siinä yleensä aika sit saman tien. Ja kyllä mä sitten on mulla sit sellaistakin, että mä sitten kirjoitan niinku koko juttua sitten uudelleen, mutta ehkä se menee sillä lailla jotenkin, että kirjoittaa suunnilleen liuskan ja sitten katsoo mitä on kirjoittanut ja poistaa siitä noin puolet sanoista ja sitten lopputulos on sitten semmoinen lähes valmis. Et suunnilleen sille. Sen mä oon huomannut, että se on se, niin kuin, miten saa hyvää jälkeä, on just se, että ottaa kaikki turhat veke. Että kaikki turhat lauseet ja sitten turhat sanat niistä lauseista. Mihin aikaan se kirjoitat? Oliko joku sellainen säännönmukaisuus? Eikö sulla ollut paha olla tai mitään, kun olit silloin raskaan? Vai oliko se joku luomisen huippu? No ei, mä kirjoitin sitä pikemminkin siinä sitten raskauden loppupuolella, kun ei ollut kauanko meni aika? No ei siinä montaa kuukautta mennyt, kun teki sen ensimmäisen version, mutta enimmäkseen mä kirjoitin sen just niin kuin kesällä, että mulla oli semmoinen, että mulla alkoi kesäloma ja sitten sen perään alkoi sitten jo äitiysloma, niin siinä oli varmaankin yhteensä melkein 2 kuukautta aikaa. Niin siinä sitten, ja sitten kun oli jo semmoinen valtava valas, niin eihän siinä mihinkään päässytkään. Niin sitten oli ihan hyvä sit olla siinä näppiksen äärellä. Aamulla mä sitä yleensä kirjoitin. Mä olin vähän tehnyt siitä itselleni semmoisen niin kuin jokapäiväisen pakkopullan, että joka päivä pitää kirjoittaa, niin sitten se oli kiva saada aina pois alta, että pääsi jotain muuta tekemään. Sä oot kuitenkin suppaana saanut tää sun teos huomiota, niin mitä on tuntunut kaikki julkisuus ja ylipäätään nyt kun se on tullut tunnista ulos ja kaikki tietää, se on kutsuttu monin paikkoihin. No en mä tiedä, on se kyllä aika semmoista, on se aika kiusaannuttavaa suoraan sanottuna, kun se, että jos joku on pitänyt siitä, niin sitten on tietysti kauhean niin kuin, tyytyväinen, mutta sitten toisaalta niin kyllähän ihmiset sen niin kuin, aina sitten niin kuin, myös niin kuin, kokee asiaksi ja ilmoittaa, että jos ne ei ole pitänyt. Ja sitten se on tavallaan vähän semmoinen, että no, sitä jotenkin, eihän sitä kukaan haluaisi kuulla, että niin on kirjoittanut ihan paskaa, että sitten kun semmoista sitten, että jotain just tämmöisiä, että jotkut tuttavat lähettää terveisiä, että en pitänyt siitä ja siitä kohdasta, niin sitten siinä on, että no kiitos nyt tiedosta. Ja että se on kyllä, kuitenkin kun sekin, että kun mä kirjoitin tämän aivan itselleni vaan ja itseäni viihdyttääkseni, niin joskus sitä sitten on vähän semmoinen olo, että kun eihän niinku kirjalla ainakaan täällä Suomessa mitään hyvää tiliä tee, niin sitten siinä joskus kun on vähän semmoinen heikompi hetki tai jotenkin harmistunut jostain, niin sitten tuntuu, että no miksi mä sitä nyt ikinä edes mihinkään lähetin, että niinku, nyt kaikki voi lukea sen ja mitä jos ne ei tykkää. Et siinä on vähän tämmöistä, että ja sitten kun on tämmöinen, mullakin on hämäläiset sukujuuret ja mun mielestä ei saa niinku liikaa ylpistyä tai muutenkaan olla silleen liian tyytyväinen itsensä, niin myös se, että jos joku on pitänyt siitä, niin se tuntuu yleensä aika kiusalliselta. Et en mä tiedä, ei se oikein. Mä luulen, että sit jos mä joskus teen toisen kirjan, niin sit mä jo ihan luontevasti suhtaudun, mutta nyt se on ollut vähän
vähän ehkä hankalaa. Kuule, VSOY haluaa kirjan vuodessa niin, että no, nyt pitää olla kiire. Niin, just pitää laittaa vauhtia. Joo. Onko sulla mitään kirjaamassa? No, onhan mulla kaikenlaisia ajatuksia ja mulla on tässä nyt parikin romaania jo päässä valmiina, mutta nyt mulla on sellainen elämäntilanne, että mulla ei ole kyllä yhtään aikaa, eikä energiaa, että mulla on nyt vähän, tuntuu, että tämmöiset perhehommat nyt vähän vie mua, että sitten en sitten tiedä milloin, että kyllä tässä saattaa vähän aikaa vierähtää ennen kuin saa taas semmoista omaa aikaa ja rauhaa, mutta toivottavasti joskus.